tilanne. Hyvä tuttavamme Anssi Kela keuli tuossa eilen Instagramissa, että kattokaa kun kaikilla on tämmöset valot. Niin pystyttekö laittaa tollain vähän valoja, niin voidaan laittaa Kelalle, että menepä Kela Nummelaan. Meillä oli valoja. Nyt tää rupee näyttää. Kato Sipe. Joo. Ei tässä on vielä kuin ehkä 100. Teitä on 1400. Itse asiassa 1500. Pitäisi olla enemmän. Ylähylly, takahylly. Joo, hyvä, paranee. Jos on kännykkä narikassa, niin se on itse asiassa ihan viisasta. Vittu, niitä tänne tarvitsee tuoda. En aina voi sua ymmärtää. Oisit edes voinut yrittää. Vaikka joskus tuntuu, että kaikki on turhaa. Sä koitit mulle selittää, ei oo järkeä